Ui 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 morjesta vaan! Tervetuloa unboxaamaan! Yes, en tiedä monesko jakso tämä on, mutta sen mä tiedän, että mulla on enää kaksi näitä mestariperunat laatikkoa jäljellä. Ja siis niille, jotka tulevat nyt vasta ohjelmaan mukaan, täytyy sanoa, että mä on tässä koko kesän unboxut tämmöisiä mestari, Koko kesän, siis paitsi koko kesän, siis koko kevään unboxannut näitä tämmöisiä mestariperunat laatikoita, joissa jokaisessa on about 20 nauhaa per laatikko. Ja nyt tämäkin urakka sitten saatta, saatetaan loppuun asti saakka. Vanha trash vitsi, jos joku tunnistaa, niin olette niin trash-videon tota niin mestareita. No, se siitä, mutta niin kuin kuitenkin kaksi... Tämä tämä laatikko mukaan lukien niin kaksi laatikkoa on vielä jäljellä ja sen jälkeen tota noin, niin tehdään jotain muuta sitten ensi vii, ensi lauantaihan olisi sitten tota noin, niin taas kuukauden viimeinen lauantai ja mulla pitäisi olla aikataulun mukaan siellä niin DVD-laatikon unboxaus, mutta enköhän mä nyt mennä nämä, nämä tota noin, niin videolaatikot läpi. Ja toi viimeinen laatikkohan on sitten tota beta-nauhaa. Siellä on jonkin sortti herkkuja tässä. Ja sitten on tietysti super-super-megasäkki un, un, äh, supersäkki on tota noin, niin tossa jätetty loppuun, että se kannattaa katsoa sitten ensi viikolla. Ei tämänkään jakson supersäkki ole mitenkään huono. Mä alan selvästi puhua jo megasäkkiä. Säkeistä. Mulla on vaan megasäkit mielessä. <laughs> mutta joo, puhu, jos to, puhutaan megasta, niin, tota, niin, te katsonut hikisten leffanörtteen uusia jaksoja? Mun on pitänyt jo pari kertaa sitä mainostaa, mutta siis minä, Rauli ja Karohan ollaan puhuttu nyt Mad Maxeista tässä muutama jakso. Eli niin ymmärtääkö nyt varmaan tätä katsoessa pitää olisi pitänyt tulla Mad Max Beyond Thunderdome jakso pihalle, että Road Warrior jakso ja sitten toi ensimmäinen Mad Max ollaan puhuttu, että siellä on kolme jaksoa sitten ja siitä on vielä Fury Road jakso tulematta, että menkääpä Karon kanavalle katsomaan kuumaa matskua. No mä uskoisin, että meillä on varmaan about samat katsojat, että kyllä tiedätte mistä puhutte, mutta puhun, puhun mutta tota noin, niin sanonpa vaan varmuuden vuoksi tämän sitten. Ja semmonen juttu, että tässä on nyt live-chatti päällä, siis jos katsotte tätä ensiesityksessä, mä en ole varma, onks mä nyt paikalla, koska niin kuin eilen on ollut Renni Harliini, Kutsu vieras näytöksessä äh, tämä Nightmare on Elm Street juttu, mistä jo viime kerralla puhuin. Ja siihen varmastikin, sikäli mikäli kaikki on mennyt suunnitelmien mukaan, niin olen nauhoittanut sieltä jo videon. Mutta tota, en ole varma, pääsenkö sitten tähän live-chattiin. Voi olla, että olen vielä nukkumassa, jos olemme päätyneet juhlimaan sitten, sitten tota noin, niin, tätä iltaa. Tai jotain ehkä, on, ehkä sitten mä oon, en mä tiedä. No, sen näkee sitten kyllä te kaksi keskenäänkin varmaan saatte juttua aikaan siellä chatissa. Mitäs muuta vielä? Hei, Twitter, ei, ei Twitter, kun toi satanan toi, toi, tota, toi Instagrammi. Tilakkaa mut Instagramissa, videospace.fi. Mä lähes päivittäin julkaisin aina, aina että illan elokuva päivityksen, että sieltä näette sitten, mitä mä katsoin. Ja tietysti Videospace, minä kirjoitan seuraavana päivänä näistä filmeistä arvostelun. Siellä alkaa jo olemaan aika helvetisti mun ja muiden ihmisten tekemiä, tekemiä arvosteluja, että sinne kannattaa tulla lukemaan ja tekemään itsekin arvostelua. Suosittelen, olen olen, olen vilpittömästi sitä mieltä, että kaikkien kannattaa. No niin, mutta hei, sitten ilme, ilmoitusasiat ovat ohi ja mennäänpä sitten itse asiaan. Mutta hei, mulla on pitkästä aikaa. Mail Call! Woohoo! Yeah! The Beast! ui ui. Tää on melkein jo normaali olosuhteissa ollut supersäkki, mutta koska nyt alkaa pikkuhiljaa unboxausjaksot loppumaan, enkä ole varma, että mitähän tässä nyt tehdään, niin, niin, tuta, no, niin otetaan tähän Beast. Eli klaus Kinskin Westerni. Span Pakettivesterni on kyseessä ja tässähän lukee erittäin Klaus tyyli on tässä, niin kuin, tai siis Klaus, Kinski, Klaus Kinski tyylinen rooli on tässä. Johnny ryöstömurhaa rikkaan maanomistajan, mutta ei pääse käsiksi rahoihin. Ne on taistamaan tuttu eräälle nuorelle tytölle. John lyöttäytyy yhteen Richardin ja Juanitan kanssa. He kolme eivät kaida mitään keinoja rajussa palkio jonka päättyy hurjan kliimaksin. Lopussa on vain yksi selviytyjä. Kivikova. tää on kivikova. Kannen tekijäkin on ollut mitä kivikova. Mutta hei, hieno kansi. Tykkään. The Beast. Sopii hienosti. Hyvin ital itali kansi kyllä. Upea kansi. Ja tää, tätä Mulla on aika paljon näitä videoramoja tässä, mutta tää puuttu vielä, että nyt sain sitten tuolta, sain, sain sitten tämänkin hommattua. Kiitoksia sinne Terolle. Ja hei, Terolta tuli kans Mr. Rico, yeah! Oi ai, MGM tota, eli näähän on lähtökohtaisesti kyllä niinku harvinaista kamaa kyllä. No itse leffa nyt ei välttämättä niin kauhean kiinnostavalle kyllä näytä, mutta hei, se iskari toiminta ilmeisesti on luvassa. Vai onko tää enemmänkin joku tämmönen toimintadraama sitten? Voi olla elokuvateatterissa K16. Ja ilmeisesti tästä on jotain leikattu tästä nauhasta, mutta vaikea kyllä kuvitella, että taas mitään kauhean raflaavaa gorea kyllä sisältää. Se eikä varmaan sisälläkään, mutta niin kuin mistä sitä tietää näitä 70-luvun sensuuripäätöksiä, niin siellähän tehtiin, tehtiin vaikka mitä tyhmiä päätöksiä. Joo. Mutta niin kuin tässä on Dean Martin näyttelee jotain asianajajaa. Tässä selvästi se on ehkä tässä kannessa lyömässä jotain tai jotain, en mä tiedä mitä tää kansi niin esittää, Onko se tanssimassa vai mitä, hyppääkö se vai mitä, no, onko siis... mä veikkaan että se on lyönyt jotain, mutta niin en osaa sanoa, tossa se on pyssyn kanssa, mutta Dean Martin on veteraaninäyttelijä, tässä se on selvästi vähän vanhempana, Ää, olettaisin että Dean Martin on kuollut, mutta minkä ikäisenä en, en osaa yhtään sanoa, kyllä. En osaa yhtään sanoa, mutta sitten itse boksiin. Yes sir, isäni ystäväni, boring, Danny DeVito, De no se on hyvä. tv mainestan hirviö ei ehkä ole maailman paras isä, mutta yritys on kova, boring. No siinä on, se on näköjään Danny DeVito heti pingviininä siinä, joo. No, mutta joo, tää on joku tämmönen draamakomedia eh, vuodelta 1993, eli onks tää nyt sitten vuosi sen jälkeen, kun Batman Returns tuli, että siis niinku siinähän Danny DeVito varmaan ha harjoitteli pingviininä tätä roolia varten. Yeah, City Slickers 2. Mä, mä jotenkin, mulla on tämmönen lukihäiriö, mä luen tästä koko ajan Shit Lickers 2, mm. että tota tää on varmaan tämmönen joku, joku tämmönen, äh, Miks se sanotaan, äh, miskä sen sanotaan, freudilainen lipsahdus sitten, niin kuin, eli Shit, lick, shit lickers, eli mikä meillä oli juhlajätkä vitsi, mutta niin kuin, tämä ei ole shitlickers 2, vaan tämä on City Slickers 2. En edes tiennyt, että tästä on tehty jatkoosa, mutta näköjään ne on saanut samat esittäjät tähän, eli siis Billy Crystal, Daniel Stern, John Lovitz ja Jack sen palaamaan tähän rooliin. En tiedä, onko tämä peräties onko tämä hyvä komedia, ei taida kyllä DVDllä olla Suomessa julkaistu tota, en, en usko kyllä, en ainakaan tiedä että olisi. Sitten joku tämmönen draama, väärä totuus. Robert De Niro näyttelee elokuvatuottajaa tai ohjaajaa, mitä syytetään sitä 50-luvulla, että niin kuin syytetään, että tämä on kommunisti. Että niinku, tämähän oli iso, iso juttu niin USAssa, tai siis niin kuin varmaan mistä vieläkin vähän niin kuin vaietaan. Että niin kuin jo pistettiin syyttämänä ihmisiä mustalle listalle, tai sanotaan punaiselle listalle, että epäiltiin, että he ovat kommunisteja sitten. Syyttömiä paljon ihmisiä joutui sinne, ja se todistaa, että ei se Amerikkaan mikään nyt ihan mikään välttämättä reiluuden, oikeuden ja vapauden tyyssi aina ollut, kyllä. Eikä ole vieläkään, kyllä, ei fuck no. Kuolema käsi Serylät, Ed mar, manina, Maninaaro, Marinaaro. Joo, no niin, tässä on tämmönen siksikäs kansi, punainen, puna, mekkonen naista. Ja sitten tota, no, niin meri toisen. toiseen, kannoillaan sarja murhaa. Kuulostaapa perinteiseltä. K16. Dancing with Danger on tämän nimi. Onko ketään tuttuja näyttelijöitä? Stuart Cooper on ohjannut, en tiedä kuka se on. Mutta niinku en mä tiedä kuka se on. En tiedä, en tiedä tästä filmistä yhtään mitään, mutta niin kuin, se voi olla joko paskaa tai se voi olla joku hyvä. Joku, joka on nähnyt, niin voi kertoa. Tän on nähnyt, kyllä, tämähän on kyllä hyvä filmi. Tää oli joskus, katsottiin aika montakin kertaa. Boys in the Hood, kuulman kundit. Tää oli näitä, justin, tää on just tätä Filminet-aikakauden, justiin tätä vuotta 91, eli 90-luvun alussa näitä sitten videolta katseltiin, kyllä. Ihan hyvä. Hyvä tämmönen kettodraama, draama kyllä, ja se tuli Menestys Society, tuli sitten Hughes Brothers, jota vähän niinku... Uh, vähän niin kuin Felasi ja Boys in the Hoodin niin risteytys sitten, kyllä. Mutta niin kuin, kyllä mä sanoin että Boys in the Hood John Singleton, mikä muuten by the way kuoli muutama vuosi sitten, vai oliko se peräti, oliko tänä vuonna vai viime vuonna. Mutta niin tämä on kyllä varmaan tämän tyylistä getto-elokuvista varmaan ehkäpä paras kyllä. On, on kyllä tosi, aika, tosi pitkä aika, että on nähnyt. En, siis en ole 2000-luvulla kyllä nähnyt, että kyllä varmasti pitäisi uudestaan katsoa. The Cowboy way. Kuinka itä voitettiin? No niin, tässähän on kovat näyttelijät. Woody Harrelson ja Kiefer Sutherland. No niin, on kaupoin Perse ja Vapauden patsas siinä niin hienosti kuvattuna. Jui, jui, on se Woody Harrelson ilman mitään vaatteita paitsi vaan hattu mulkun edessä. No joo, tässä niin ilmeisesti on <coughs> haikonsa idea, että kaksi kaupoita lähtee New Yorkiin ja siitähän varmaan sitten niin hassuja tilanteita syntyy. Tämä olisi ihan hauska nähdä kyllä. Tai mikä mua estää, ei mikään. Siinä on Woody Harrelson ja Kiefer Sutherland on kuitenkin kovia näyttelijöitä. En siis ole nähnyt sitä aikaisemmin. En todellakaan muista, että olisin nähnyt. Taivaallinen keikka. Corey Feldman, eli mies, joka tunnetaan he poikana, joka tappoi Jason Voorheesin. Elokuvassa Friday the 13 osa 4. Mistä muuten paita vei? Mulla on paita. Ihan just tätä varten pistin tämän paidan kyllä, koska tässä on tässä on tota, mä en, mikä sen pojan nimi oli, mikä, mikä tota, noin, niin, tappaa, lyö viidakko veittele Jasonia päähän. En mun, Tommy Jarvis, nyt no, vittu joo, miten mä voisin unohtaa Tommy Jarvis. Mutta mä en nyt, mist, miksi mä puhun nyt Tommy Jarvisista, mun pitäisi puhua tästä taivallisesta keikasta. Ja tässä on muuten Chad Jack, Jack eli mies, joka tappoi riiviöt sitten, elokuvassa Kremlins 1 ja 2. Niin, eli Joo, eli siis tässä on aika kaksi kovaa kundia. Toinen tappaa Jasonin ja toinen tappaa Kremlinsä. mutta niin kuin mä veikkaan, että tässä leffassa ei kyllä niin kuin tehdä kumpaakaan näistä tai etäisestikään mitään niin mielenkiintoista. Mutta round to the heaven. Round trip to the heaven. Kesäloma, kuuma Kalifornian aurinko ja tyttöjä pikku pikku pikineessä. Ei ihme, että serkukset Larry ja Steve ovat aivan innoissaan. Tosin pojilla on pikku ongelma. Tytöt, ovat kesä... Tytöt ja kesä ovat palm Springissä ja Larry ja Steve jossain aivan muualla. Aha, no niin, tää saattaa olla joku road trip-meininki. Pistää toi vähän stabiilimmaksi toi kasa, ettei, ettei käy niin nee Kuten tiedätte, miten voi käydä. Sitten hei, Juu. Drop so. Vesleys nipes. Ilmassa on vaaran tuntuja. No joo, mä oon. Mulla on jotenkin semmonen mielikuva, että taas ihan ensimmäisiä elokuvia, mitä me ollaan sniikattu katsomaan niin oikeisiin elokuviin. Eli siis mä en ole puhunut aikaisemmin Hervanan Kinolasta, mihin me päästiin katsoa kaikki Reservoid Dogsit ja Pulp Fictionit, kun oltiin selvästi alaikäisiä. Mutta niin kun, siis k 16 filmin niin muistaakseni me sniikattiin kattoon niin kun, siis 13, vanhoja, 14, mitä me nyt ollaan oltu. Ja niin kun, siis oikeisiin alkuviin tarkoittaa että sitten kaupungissa, niin kun, siis, eli Tampereella hällä, hällä, Hällä tai Adams, Adamsin katsoo. Ja semmonen muistikuva mulla tästä oli, että ei täällä mikään kauhean erikoinen ole, mutta näköjään se on Gary Buseo ja sitten tietysti Wesley Snipes. Mutta niinku mitään muistikuvia ei mulla kauheesti ole. John Badham on ohjannut sen, sen filmi. Mutta semmonen tässä oli, että mä oon tähän kirjoittanut P, P niinku paskaa. Eli siis tää oli paskana, siis niinku sen niin kuin nauhaa ja niinku ihan, ihan perse. Joten, noin. Tumme, vittu tamme vittu dropkick saatana nii. Vesleys nipes vittu pääsen sen vittu 54 maista siitä saatana. miltäs tuntuu nyt ai vittu Pelkele. noin saatana noin saatana niin siitä sait saatana ai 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 että ai että Mä voisin tehdä seuraavaksi leffasarja, missä rikotaan vaan videoita, koska tää on selvästi hauskin. Joka jaksossa oma mielikuvituksellinen ase, millä tuhotaan. Mutta tää, näköjään tää dropkick on aika tehokas kyllä ja se on, se on, aika täsmällinen ase, koska sitä ei niinku lennä ympäriinsä, tuota, että niinku, ei tarvitse siivotakaan niin paljon. Mutta kyllä se, kyllä mä sanon, että ei tosta ei enää kyllä niinku, toimivaa saa kyllä sitten otan noita keloja ja vaihdan, mutta niin kuin, mä voisin sanoa, että kyllä aikaasi haaskaisit siinä, siinä koska niin se oli äh, mun mielestä kyllä niin käyttökelvot. Sen paskaa se oli. Taivaallinen ikkuna prinsessa. Kristus Vanson, William Raxdale, Terry Kaiser. Noni. Ei, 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 mä en tiedä, mannekin on te mun. Tässä itse asiassa on samanlainen juoni niin kuin, kähän se oli se yksi leffa, minkä mä varmaan jostain pari kuukautta sitten, siinäkin joku, siinäkin joku tämmönen ma... heräs eloon sitten, joo, en mä tiedä, niinku. No, mutta ei, siis ei, mua oikeasti kiinnosta, niinku, mennään, mennään ohi. Mutta hei, ui ui ui, ui. nyt on Mike Norris, Ripperman paholainen ei koskaan kuole. Uusi vuosisata, uusi suurkaupunki, uusi viiltäjä, The Ripper Man. No niin, tässähän on kovaa videoväkivaltaa ilmeisesti. En löytänyt tästä mitään tietoa. Tätä ei ole fix Ja en tiedä, onko tätä pätkitty, tätä filmin tullut. Ui, ui, siinä on, siinä on lollot esissä, ei sillä heti takakannessa. Ja tässä on hirveä story. Siis ilmeisesti niin Jack, Jack the Ripper on niin uudelleen syntynyt sitten niin kuin tänne ja Mike Norris on sen pidässä. Ja tämä ihan oikeasti vaikuttaa kyllä mielenkiintoiselta. Tämäkin on kyllä, tämä oli melkein niin kuin tätä p paskaa osastoa, eli siis semmoinen, missä vähän väliä kuva hyppii. Niin kuin se kuvan hyppiminen on oikeasti niin VHS-ongelma, että niin kuin, vittu, se, varsinkin jos on semmoinen, että siis tämä ei saa mitenkään edes trackingillä kuntoon, niin vittu, se, se niin kuin vie niin kaiken, ilon kyllä niin kuin, tota, Tota noin, niin katsomisesta. Mutta Ripperman, niin Ripper Man, eli Imperial Entertainment tuotanto, ja tosiaan en ole aikaisemmin kasettia nähnyt, eikä varmaan kauheasti ko kovin moni muukaan, mutta niin ehdottomasti mielenkiintoisen tuntunen filmi kyllä, mikä joskus tarvii katsoa. Olikohan muuten se, jos on semmoiset vhs nauhrit jo jossa on se semmoinen digitaalinen kuvanparannus, niin kuin missä on HDMI ulos, niin vaikuttaako se, korjaako se, se tuommoisen pomppimisen, koska ainakaan noin super VHS, millä mä kaappaan noita, niin se ei tunnu siihen auttavan. Mutta jos, jos olisi tämmöinen digitaalinen piiri näissä uusimmissa laitteissa, niin mä veikkaisin, että se saattaisi jopa niinku korjata semmoisen. Joo. Sieltä niinku, tämä oli niin teknofriikeille kysymys. Pistäkää kommentteihin, jos tiedätte vastauksen. Edward Furlong, ei olekaan, mutta näytti vähän siltä. Ja, James Fox, Paul McCann, Fanny Ard Ardant, pimeän pelko. Ennen kaikkea oli vain paha unta. No, Af Afraid of the Dark. Äh, Joku on viime, ka viime aikoina kammottavalla tavalla hyökännyt sokeiden naisten kimppuun. 11-vuotias Lukas pelkää, että hänen sokea äitinsä on seuraava uhri. Eikä poita poika luota edes oman isänsä apuun, vaikka tämä on poliisi. Yrittäessä suojella perhettä Lukas joutuu oman mielikuvituksensa vangiksi. Synkät uhkakuvat muuttuvat painajaismaiseksi todellisuudeksi. No ehkä ehkä astetta mielenkiintoisempi lähtökohta tämmöiselle trillerille kyllä, että hei, tämä voisi ehkä olla kiinnostava, tai sitten ei. En ole nähnyt. Gerard de Berdieu. Noin 100 kiloa hoikempana kuin nykyään tässä. Isän tyttö. Steve Minerin ohjaama komedia-elokuva. Ilmeisesti tämä on remake siitä ranskalaisesta me papa mikä joku, joku semmonen, semmonen filmi, mutta niin kuin en oo nähnyt sitä alkuperäistä, enkä nyt aio varmaan tätäkään katsoa. Touchdown Home Video julkaisu, ja epäilemättä tämmöinen koko perheen komedia kyllä on siinä se, että ei, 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 ei tätä poikaa ei kauheasti kiehdä tämmöistä. Ui, ui Boulevard Kuoleman katu. Joo, mä en muista Andesilla oli tää hyllyssä. Kyllähän tää on tullut katsottu ja tää oli pätkitty peräti 25 sekuntia. Niin oikeasti niin mä rupesin miettimään tässä, kun mä lisäilin tätä tonne videospacea, että niin kun, siis 25 sekuntia. Niin kun, että miten niinku tää 25 sekuntia voi niin kuin, muuttaa niin paljon niin kuin, elokuvan luonnetta, että se on niin kuin, jonkun mielestä on ollut niinku niin on kannattavaa leikata jotain filmiä 25 sekuntia. Että niinku no joo mä en tiedä miten se on leikattu, että ehkä muutama nyrkinisku tai potku tai ampuminen, verinen ampuminen tai jotain semmoista, mutta niinku come on oikeesti niin Ketä ne kuvitteli tuollaisella niin kuin suojelevansa? En mä tiedä, mutta se on fakta, että tätä on 25 sekkaa leikattu. Ja tästä on siis Scanboxin, tota, jo DVD-kin suomalainen. En, siis mä en ole nähnyt tätä niin kuin varmasti yli 20 vuotta. Mä en osaa yhtään sanoa, olisi tämä hyvä vai huono, mutta Lance Henriksen tässä ainakin on. Ja Lou Diamond Phillips ja Rydan Chong. Siinä on hyvät näyttelijät, kyllä. Ja tommonen johonkin tommoseen sliisiin prostituutio e e maailmaan sijoittuva trilleri sitten se on. Tää on kans tuttu kansi Filmnet-lehdestä Wolfgang Petersenin Pelon sirpaleet. Bob Hoskins on siinä ja Tom Perenker, Kretas Kakki ja jotain tämmöistä. Joo, trilleri. Varmaan on ehkä nähnyt en tai sitten en, mutta mulla ei ole tästä kyllä oikeastaan yhtään mitään sanottavaa, paitsi sen mitä näen. Eli Imperial Entertainmentin julkaisu tämäkin ja tämmönen viherkantinen julkaisu. Ja ei varmasti kyllä, niinku varmasti semmonen kasetti, minkä voi helposti löytää niinku yhdellä, yhdellä mummon markalla jostain kirpikseltä. Samoin kuin tässä on tämmönen toinen. Bruce Willis, Demi Moore ja joku toinenkin tyyppi on tässä tappavat ajatukset elokuvassa. Harvi Kaitila. ui ui ui, Harvi Kaitteli, se on kyllä hyvä. Bruce Williskin joskus. Mutta tota, jotain tapahtui sinä yönä, jotain, josta kaikki puhuvat, jotain, josta kukaan ei ole kertonut totuutta. Eli tämähän on semmoinen, jos mä oikein muistan, semmoinen kuulust, kuulustelufilmi, että ne kuulustelee Demi Moorea takautuminen näytetään näitä kaikkea. Ja mun mielestä Bruce Willis ei tarvitse ihan kauhean isossa roolissa tässä olla, jos sen väärin muista, mutta niin kuin joo, ei varmaankaan ole mikään, mitään sellainen kotiokirjoitettavaa tossakaan kyllä. Sitten Imperial Entertainmentilta joku tämmönen noin yhdeksän kuukautta komedia. Ha ha haa, hassua. Odottavan aika on pitkä, ainakin tulevalle isälle. Nonni. Tää on niinku selvästi semmonen ei minun kuppini teetä filmi kyllä. Noifmois, eli tää on vielä ranskalainen komedia. Ranskalaiset on vitun tunnettuja siitä, että ne tekee helvetin hauskoja komedioita kyllä. Kyllä. Vähän niin kuin Italiassa. Niin kuin siellä on vitu hauskoja komedioita. Niin kuin saa nauraa niin, niin saatanasti. Mikähän siinä on tämä eurooppalainen huumori? On kyllä niin kuin, siis, ainakin mun mielestä niin kuin, ihan vitun paskaa. Niin kuin, että, niin kuin onko onko niin kuin esimerkiksi... Tuleeko mieleen jotain espanjalaista ihan vituhauskaa hauskaa komedia? Tai niin kuin siis sanotaan... Ei, ei, puhutaan manner-eurooppalainen komedia. Ei, ei mulla ainakaan yhtäkkiä tule. Sieltä varmaan joku heittää kommenttikenttää, niinku tuhat esimerkkiä, mikä kaikki mäkin oon nähnyt, ja ne on helvetin hyviä. Mutta niin kuin just nyt tällä hetkellä mä en keksi yhtäkään. Vapaa pudotus. Hei, tästä vähän niinku tää drop zone, joka sai iskua tossa. Mun mielestä nää tuli samana vuonna vapaa pudotus. Tää oli 94. Joo, toki oli. Vitsi, oli 94. Joo, 94. Ja siis jos en mä jotenkin ihan väärässä muista, niin nämä taisi tulla ihan elokuviin niin kuin sama, saman kesän aikana, mikä oli vähän erikoista. Ne kummakin on niin kuin, vähän niin kuin, no katsotaan tässä, niin tällä kansi designilta vähän samanlaisia. Aihe on samanlainen, laskuvarjohyppy on kiinteästi tässä keskiössä. Että niin kuin, miksi, miksi. Onko se sattumaa, että niin kuin tuli kaksi vähän saman aiheesta filmiä? No, miksi ei voi olla. Mutta joo, tässä on Charlie, Sheen ja Nastasia, Kings, Kings, Mä en ole oikeasti ihan varma, onko mä ikinä nähnyt. Se saattoi olla liikaa, että mä näin drop Zone ja mulla oli että ei kiinnosta. Niin en sitten varmaan jaksa nähdä. Siis en mä ainakaan muista, että olisin nähnyt tää, mutta niin kuin, kyllähän tämä varmaan voisi ehkä jopa, jopa ehkä jossain vaiheessa katsoakin. Ma Charlesin, Nastasia Kinski, kyllä. Ihan ihan ok näyttelijät ei sinä, ei sinä mitään. Ja ok näyttelijästä puheen ollen, ui ui ui, ui. Dolph Lundgren, perkele soiko, Universal Soldier, täydellinen sotilas, musta enkeli, villi pako, vaarallinen pakotie, voitat tai kuole, No niin Dolph, anna mennä. Maailman vaativin urheilulaji muuttuu kuolettavaksi peliksi, itä-saksalainen Erik Broker. Nousee Los Angelesin olympilaisten suurimmaksi tähdeksi voitettuaan kultaa viisi ottelussa uuden julkisuuden turvi. Hän, omistaa, hän, onnistuu katoamaan kansainvälisen lehdisen DDR-turvamiesten käsistä hakemaan poliittisen turvapaikan. Joo, eli Dolph Lundgren näyttää itse, näyttelee itse saksalaista tässä 94 vuoden tehtyissä filmissä. Miten tämä on tehty 94 vuoden? tai niin siis, niin Sijoittuuko tämä niin menneisyyteen, koska tässä vaiheessa historiaa ei enää ollut semmoista valtio olemassa kuin DDR. En tiedä, kai tämä sijoittuu niin 80-luvulle. Okei. tää mä oon, luulen paljon, että mä en oo ikinä nähnyt tätä Dolph Lundgrenin elokuvaa. Kenties tässä tää yleisurheilu niin kuin on ollut se semmoinen meikäläisen luotaan työ, tämä filmi, mutta niin kuin siis kyllähän tämä voi vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Tietysti niin kuin Dolph Lundgren, niin sehän on huippumies. Pentathlon on alkuperäinen nimi. Kertokaa, siis siellä on ihan varmasti on katsomassa ihmisiä, jotka on nähnyt tämän, niin kertokaa, onko se ok. Kaksi peli. Siinä on tämä, onko tämä, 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 tumma kaveri, joka maskeeraa itseänsä valko -ih ihmiseksi. Mä oon nähnyt tämän joskus. Joo, ihan hauska tämä oli. Mä, niin kuin mä aikaisemmin oon sanonut, mä tykkään tämmöisen, tämä on ihan hauska komedian lähtökohta, että tämmöinen, tämmöinen rooli, roolien vaihto niinku premissi on sitten ihan hyvä. Se monesti toimii ihan hyvin. Värianalyytikon vihje. Jos henkesi on kallis, vaihda ihon väri. No niin, tää on varmaan just tämmönen elokuva, mitä nykyään ei pystyisi enää tekemään, koska niin joku alkaisi kilju. Ne rasismia, tämä on hirveätä rasismia sitten. Joo. mutta True Identity on, on tota noin, tämä elokuva. Tutustu nyt uuteen koomikkojen komettaan, Lenny Henryin. No en ole kyllä Lenny Henrystä kuullut kyllä. Niin kuin, ihan kauheasti. Leni Henry esittää Miles Popea, nu nuorta mustaa näyttelijää, joka kuulustelee Jota, joka taistelee saavuttaakseen maanista mammonaa, kuuluisuutta ja vaikutusvaltaa. Miles istuu autoon tietämättömänä ja onnellisena lentokoneessa Atlantin yllä, kun alkaa syöksyä kohti merta. Milesin vieressä istuva gangsteri uskoutuu hänelle ja kertoo mafian huippusalaisuuden. Lopulta kone ei syöksykään mereen, vaan pelastuu kuin ihmeen kaupalla. Mutta selviääkö Miles häntä uhkaavasta vielä pahemmasta vaarasta? Hänhän tietää asioita, jotka tekevät kuitenkin hänen elämästään hengen maarallisen. Hänen on nopeasti muututtava tuntemattomaksi ja erään taitavan meikkaajan avulla valkoihoiseksi mutta riittääkö se päivän aika säilyy. Joo, ihan hauska muistaakseni. Hollywood Touchstone Home Video julkaisu yleistä paskaa. Kasettina siis. Ja jälleen kerran, samaa voi tästäkin sanoa, satunnaisia sankareita, Gina Davis näyttelee tässä, onko sitä Stephen Frears on ohjannut. Mu muistaakseni ihan hyvä komedia kyllä, Dustin Hoffman näyttelee siinä hyvin ja tämmönen perus, perusjuttu, Dustin Hoffman pelastaa ton Gina Davisin tuota lentoonnettomuudesta, toimii sankarillisesti sitten tulee tämmönen sankari sitten tai oliko se niitä, sitä etitään sitten pitkään. Ja jotain tämmöistä olen nähnyt joskus. Ja, mutta niin kuin, tämä on semmoinen jostain en nyt ihan kauheasti keksi sanottavaa. Enkä tästäkään, koska en ole nähnyt. Ei näytä, ei näytä kauhean kiinnostavalta. Vaikka siinä onkin James Woods, Dolly Parton, siinä näyttelee jotain radion puheohjelman hostessia näyttelee tässä. Tällä tytöllä ei mene kieli solmuun. Maalaistyttö Shirley, Kenian, Dolly Parton, teräskot, teräskukat. Not the still Magnolian, sanoi Al Puhu Puhuu jotain Potaskaradi, jossa hänestä tulee suosittu jad, jad, jad. ja Perus tämmönen Rags to Riches juttu. Niin kuin, siis mun ei nähdä niin rags to Riches juttu ja sitten tota, se rakastuu johonkin ja sitten sillä tulee valinta eteen. Ja sitten se valitseekin ei sen, mistä se saisi niin paljon kunniaa, vaan se valitsee sen, mikä on hänelle huono asia, mutta kuitenkin se, että niin kuin, se, hän valitsee sen niin kuin oikean ratkaisun ja sitten siitä saadaan se ristiriita sitten ja lopulta kaikki päättyy parhain päin. Niin se menee. Dark Knight of the Scarecrow. Mä on, mulla on toinen versio, se on se Variksen pelätti, mutta niinku tää on paljon hienompi kansi. Tää on niin, niin kämänen Kalsor-videon kansi, kuin kuvaa voi olla, mutta tää on kämäisyydessään nämä Kalsor-videon viritelmät on kyllä jotenkin aika siistejä. Dark Knight of the Scarecrow, eli tämä on joku TV-filmi ilmeisesti. Ch Charles Durning, Tania Crow näyttelee tässä. Aika sopiva, että nais näyttelee on Tania Crow, jostain Dark Knight of the Scarecrow on tämän filmin nimi. telepiktures, eli tarkoittaa TV-elokuva. Joo, tää, tässä näytteli toi myös se sama äijä, mikä näyttelee tota Dr. Giglesia. Mikähän sen näyttelijän nimi on? Onko se vielä se? Se on varmaan kuollut, koska sitä ei näy, näkynyt pitkään aikaa missään. Mikähän sen näyttelijän nimi on? Dr. Giggles. No, kuitenkin se, se äijä näyttelee jotain kehitysvammasta tässä. Ja, joo, tää on joku tämmönen. En oo nähnyt, vaikka toikin on ollut vuosikausia. Varmaan parina versiona hyllyssä jo, mutta niin ei näitä kaikkia. Ei millään kerkiä katsoa. Sitten hei, Warner Video, hieno, hieno. Eli vanhaa Warner Home Video, Kornit Kullanmurut. Joo, eli tää on joku tämmönen. Shot yes, eli tämä on vissi joku, onko tämä hollantilainen filmi sitten, jo, tai jotain tämmöistä, eli, eli vähän ehkä astetta eriskummallisempaa kamaa kyllä. Mitäs täällä ta takakannessa on vähän tähän tuhmuksi. Tottelemattomat teini-ikäiset ovat kalkkiutuneet, vanhempansa ovat ikuinen taistelupari. Perheissä riedu loputon valta taistelu itsenäisten nuorinen ja omien urisen juttu, juttuneen vanhempien välillä. En mä jaksa lukea, tämä on saatanan pitkä teksti, hirveän pitkä teksti, mutta hieno kansi. Ja Warner Home Video vuokrakasetti, nää on aina, aina hyvää kamaa kyllä, kyllä että niitä on ilo pistää hyllyyn, että se pölyttymä. Sitten vielä viimeisenä ennen supersäkkiä Michael Paré, salaisen sodan käynnin vaarallisen ase. toiminta toiminta Sam Browning, asetta vaarallisempi, niin kovaa kovaa, kovaa kovaa. Se, Michael Pare esittää jotain CIA-kommandoagenttia ja se lähtee, oliko se lähi Sam Browning, Michael Pare on CIA:n salaisen sodankäynnin erikoismies. Hän ei ratkaise ongelmia, hän poistaa ne pysyvästi. Ennen osasta osan päällikön tytär, Randy työskentelee vapaaehtoisena avustustyöntekijänä Lähi-Idässä Kurdien pakolaiskeskuksen sairaalassa. Alueella toimiva sissiliike suunnittelee Randin kaappausta. CIA ei saa vihiä asiasta lähettää Sam Browningin vartijamaan Randia ja kuljettamaan hänet pois maasta. Itsepäinen ja Randy Randi ei suostu lähtemään Browningin mukaan. Anna mä arvan, ne rakastuu sitten tässä toiminnan keskellä. Kyllä, niin se varmaan, näin siinä varmaan käy. Mutta Michael Pare, se on klassikko veteraani action mies ja se varmaan hoitelee hoitelee tuolla niinku kurdi, Kurdistanissa kaikki, kaikki niinku häntä uhkaavat vastustajat helposti. Noniin. laitetaan se siihen. Ei vittu, oi, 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 vittu, se meidän kaatu. Pysy. Kyllä. Yeah! <tys> <tys> Sanotaan taas näin yksinäinen suusi. Olisi... Ui Eli Jack Norris, yksinäinen suusi Yes. Nordic Video AB julkaisema Vuoden 1984. Elokuvakassa menestys nyt videolla. Eli tähän löytyy multa VTC-videon melkein samankaltaisena julkaisuna, mutta onhan tää paljon siistimmät nää. Tätä tota Nordic Video julkaisut Kinosto on julkaissut elokuvateatterissa ja sitten tuota noine Nordic Video videolla sitten. Ja tässä on beta-kasetti kyseessä. Tätä tosiaan Nordic Video julkaisua vähän harvemmin näkee kuin sitä vtc video Ei sitä vtc videokaan kauhean usein enää näe. Mutta niin kaikki varmasti tietää Chuck Norrisin ja kaikki varmasti ne, jotka tietävät Chuck Norrisin tietävät, että ehkäpä miehen ehkä kuuluisin filmi on tämä yksinäinen Susie McQuaid. Ehkä. En tiedä, mutta ainakin siellä up there, se on kyllä helposti. Eikä syyttä, koska kyseessä kyseessähän on, on kyllä oikein hyvä tämmöinen western pastissi. Nykyaikaan sijoittuva westerni. Ja tuota noin, ihan niin kuin siis lähdetään siitä niin kuin niin kun, tiedätkö, lähtökohdista, eli siis Chuck Norris on seriffi, ja siellä nämä pahat huumekauppiat, eli bandiitot yrittävät sitten kaikkea, kaikkea pahaa, ja David Carradine on sitten karateiskuinen se loppuvastustaja siinä, ja tämän, niin se, nämä, myös nämä kuvalliset tehokeinat on suoraan niin Sergio Leone, Leonen filmistä, ja aina, aina niin musiikkia myöten, että tämä on niin ehdottomasti... Mä sanoisin, sitten melkeinpä ehkä, no en mä sanoisi, sitten niinku ehkä Duke Norrisin paras, mutta niinku ainakin parhaimpia. Kyllä mun mielestä ehkä, ehkä niinku tota, mä oon ehkä enemmän, enemmän Invasion USA-äijä, mutta niinku, siis kyllä tämäkin on, kyllä tääkin on yksinäinen Susi McQuaid on tosi hyvä. Kyllä se ainakin top, top kolmessa Norrisen parhaassa varmasti kyllä on tämä, että siis jos ette ole nähnyt yksinäistä Susi McQuaidia, niin korjatkaa tilanne mitä pikin miten, koska niin se on helposti saatavana Suomessa dvd ja ulkomailta helposti löytyy kyllä varmasti Blu-ray kyllä. Et se kannattaa. Onko tämä julkaistu Suomessa DVD? Nyt rupesin miettimään. Hetkinen. En mene nyt just tällä hetkellä pistään päätä tästä pantiksi. Sen mä ainakin tiedän, että, siis mulla löytyy Blu-ray, mä ah, ehkä hakea sen, mutta en mä jaksa, <laughs> mutta niin kuin löytyy Blu-ray, A-alueen Blu-ray, ja joskus mulla on ollut enkkuversio, mutta mä en nyt yhtäkkiä muista, oliko tätä julkaistu Suomessa. Mutta siis todennäköisesti todennäköistä on, mutta niin kuin en, en nyt tällä, juuri nyt tällä hetkellä muista sitä. Joo, mutta niin kuin anyway se on kuitenkin helposti löydettävissä oleva filmi, että se kannattaa ehdottomasti katsoa, jos vähänkin Juk Norris saa housuun vipinä. Mutta niin kuin mä sanoin, että täällä on kunnon, kunnon tota toi supersäkki on tällä kerralla ö, vuorossa, niin otetaan tähän toinen. Ui, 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 ui. Ui, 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 kyllä, kyllä, eli... Dennis Hopperin Glory Stompers, mustat paholaiset. Tämä kansi on kyllä lupaa jo aivan liian hieno, hienoja asioita kyllä, kuten varmaan kuvasta voitte nähdä. Mustat paholaiset, eli Videovision julkaisu, eli suomeksi Nikke Sound City on maahan tuonut tämän luetaanpa taka, takakaansi. takakansi. mustat paholaiset yllättää toisen jengin johtajan Darylin ja vangitsee hänen tyttöystä Chrisin. Gra Daryl haavoittuu pahoin yhteenotossa ja Chris pakotetaan seuraavan jengiä Meksikoon, jossa hänet on tarkoitus myydä ilotytyksi. Smilin Darylin jengin lähtenä löytää huonokuntoisen ystävän. Yhdessä he päättävät yrittää löytää sinun jengeiden. Mahtavassa ulkoilmaorgiossa he saavat vihjeen, Mistä Chino voisi löytyä? Daryl ja Smiley kaasuttavat mustien pahoista piilopaikkaa kohti, mutta ehtivätkö he ajoissa? Dennis Hopper, joka esittää Ginoa, on tunnettu ohjaaja ja näyttelijä monista vauhtialokuvista. Hänen on kuuluvat semmoiset klassikot, kuten Easy Rider ja Hirtäkää heidät. Derilana esittävä Jody McCrean on Westerian veteraani, Joel McCrean poika, joka esiintyy lukuisissa TV-sarjoissa. Chuck Mahoney, Smiley, on Raju Lännen sankari, joka esiintyy myös tartsan filmatisoinnissa. Eli siis toisin sanoen kaikki nämä muut on täysin ja paitsi Dennis Hopper, joka on tietysti niin kuin, äh, maailmaa suurempi, elämää suurempi näyttelijä, veteraani, joka on valitettavasti kuollut aikaa sitten jo. Mutta Glory Stompers ei ole kyllä Dennis Hopperin tota, niin kuin uran missään nimessä kohokohtia. Itse asiassa tämä on Dennis Hopperin ulo, uran aika alkupään filmejä, ja, ja, ja niin sen huomaa kyllä, että Dennis Hopper on siinäkin jo Dennis Hopper, mutta niin tämä leffa oli ihan vitun paska. mä katsoin tän eilen ihan sitä varten, että niin mä saan puhuttua paremmin tässä videolla tästä, tästä tota Glory Stompersista. Ja tuota no niin tämähän oli Betamax, eli mä oon digitoinnissa ja mä kattelin Mulla ei siis tällä hetkellä betamaksia kytketty tuohon telakkariin, mutta niin se voisi, mä voisin sen kyllä kytkeä, mutta niin ei. Tai tarkemmin ottaen kytkisin sen vahvistimen RCA ja tota noin niin liittimiin. Mutta joo, siis, niin katteli, siis täysin, täysin, niin mitään sanomaton vitun leffa, kun ikinä voit keksiä siis aiheesta prätkäjengit, että niin kuin, siis oikeasti, siis kaikki on tosi huonosti tehtyä. Siis tässä on mitään muuta hyvää kuin Dennis Hopper. Ja sitä, sitäkään ei ole, mun mielestä niin kuin se, se ei näytä läheskään niin paljon kuin pitäisi näyttää. Ja siis nämä kuvat tästä kannesta, nämä ei ole todellakaan tästä leffasta että ne, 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 ne on, sitten, ne on selvästi jotain uudempaa. Nämä on ehkä jostain aikuisviihdelehdestä bongattu tähän video, videon kanteen kyllä. Että niitä ei nähdä kyllä näitä, näitä emäntiä tässä videossa. Se, se tämä on varmaan niin ollut kannentekijöiden ainoa myyntivaltti Dennis Hopper nimen lisäksi, että niin kuin, ei vitsi, pitää jotain keksiä näihin kansiin, koska muuten kukaan ei vuokraa tätä. Ja se on ollut kyllä ihan oikein tälle leffalle. koska tämä Tää on niin, tää, no, tää on, niin yhdentekevä, että niinku vaikka mä sen eilen illalla katoin, niin mä en oikeasti, mä en osaa niinku selittää nyt ilman tota takakaan tekstiä, mitä siinä tapahtuu. Se, siis niinku, just näitä leffoja, että niinku, sä pistät sen pyöriin, niin sä melkein teet miten tahansa muuta, kun, sä, kun et niinku seuraat sitä leffaa. Sä tuut vaikka niinku, vitu, astian koska siis se, että sä, niinku, sä saat vähän edes ajan kulun, koska se on niinku, niin hidas, vittu hidastempoista paskaa kyllä, että niinku, ah. Eli, eli siis niinku juuri semmonen elokuva, mistä haluat maksaa beta-kasetista 50 euroa niinku minä tein. Eli... Joo, siis niinku vittu mä oon tyhmä. Mutta niinku siis se kertoo siitä, että siis tää on harvinainen kasetti kyllä. Siis tämä, tämä tota, videovision Nikkeis Sound City kasetti, niin siis en oo ikinä nähnyt myynnissä missään. Että nyt, nyt kun tätä kerrankin tuli, niin meikäläinen, meikäläinen nappasi sitten talteen. Mutta niinku en mä ihan näin huonoa odottanut. Odottanut kyllä, mutta niin kun, ei se mitään. Siis harvinaan, tosi harvinainen kasetti kyllä. että niin kun, Jos saatte käsin, löydätte kirpikseltä, niin korjatkaa ihmeessä talteen, vaikka onkin huono elokuva. Mutta niin kun, ainakin arvokas kasetti, ei, ei siinä kuule mitään, mitään sen kummempaa. <laughs> mutta, mutta joo, niin kun, siis kyllä siis, jos, jos te niin kun, odotatte jotain Easy Riderin kaltaista prätkäelokuvan klassikkoa, niin tulette pettymään. Tämän. Vähemmän kerran kyllä, että se on ihan fakta, että you can take that to the bank. Oh. hei, siinä oli tämmönen kasa tällä kertaa, aivan mahtavaa, toivottavasti nautitte, minä ainakin nautin täysin siemauksen varsinkin tästä, tästä videosta. Sitten, hei, siinä on, kuule seuraavan jakson enää yhden, yhden, jakson edestä on unboxattavaa ja on todella mahtava supersäkkifilmi odotettavissa, että se kannattaa tulla katsomaan ja muutenkin hyvä säkki on jätetty viimeksi, viimeiseksi tai säkki kun se laatikko on jätetty viimeiseksi. Mutta mitä sen jälkeen, hei, heittäkää mulle ideoita, mitä mun kannattaisi tehdä, pitäisikö mun käydä näitä hyllyjä läpi paremmin, haluaisin nähdä DVDitä, kyllä tässä niin kuin varmasti matskua, matskua löytyy kyllä joka suuntaan, että pistäkää kommenttikertaa, kommenttikenttään jotain ehdotuksia, niin meikäläinen kuule, lueskelee niitä ja ottaa ehkä onkeensäksi sieltä jotain, jotain. Mutta niin kuin, juu, mä haluaisin kyllä tosiaan kuulla, kuulla sieltä katsojien mielipiteet, että mitä, mitä te haluatte nähdä. Yeah, okei, okay. niinku vedetään, vedetään niin kuin sitten loppu, loppumusiikki soimaan ja ei mitään muuta kuin päivän jatkoja.